MolView.org on oiva työkalu sekä opettajalle että oppilaille kemian opetukseen. Täältä voit löytää valmiita yhdisteitä. Ja tässä eräs esimerkki. Näet sen tässä 2D:nä ja tässä vieressä 3D:nä. Ja näitä voi zoomata. Näkymän voit vaihtaa niin, että näet joko 3D, 2D tai nämä sitten erilaisina yhdistelminä. Yhdisteistä saat enemmän tietoa täältä. Voit rakentaa nämä yhdisteet itse. Jos näyttää liian pieneltä, paina tästä. Luudella saan yhdisteen paremman näköiseksi.